Tervetuloa tänne nuorisokanava Hertsilän pariin ja minä olen tosiaan Anssi Järvinen ja olemme tänään täällä Aaltosessa ja haastattelemme Kari Junturaa liittyen näihin tuleviin nuorisovaaleihin ja myöskin tähän nuorisoneuvostoon liittyen. Mistä idea nuorisoneuvostoon on alun perin lähtenyt? Kaikessa yksinkertaisuudessa siitä, että torinilaisille nuorille ja nuorille yleensä pitäisi saada joku vaikutus toimielin, joka vie heidän asioita eteenpäin tuonne päättäjille. Joo, kyllä. No, miksi itse kiinnostuit Nunesta ja milloin? Silloin vuonna 2016 niin päätin lukiossa ollessani ihan puolikettulakseni lähteä mukaan, kun olin kiinnostunut politiikasta ja yleisesti ottaen poliittisesta päätöksenteosta. Kyllä. Miten Nuneen haetaan sitten ehdokkaaksi? Torin nuorisoneuvosto haetaan ehdokkaaksi 2 vuoden välein järjestettävissä vaaleissa. Ja se tapa, millä haetaan ehdokkaaksi, niin vaihtelee vuosittain. Miten ehdokkaat valitaan neuvostoon? Ehdokkaat valitaan yksinkertaisesti koulukohtaisilla vaaleilla. Kyllä, demokraattisesti. Kyllä. Mitä asioita Nunessa päätetään? No, tuo on vähän kompokysymys, kun todennäköisesti nuorisoneuvostossahan ei lähtökohtaisesti päättää mitään, vaan meidän pääasiallinen tehtävä on olla vaikutustoimielin, joka tekee kannanottoja nuoria koskeviin asioihin ja vie heidän asioitaan eteenpäin tuonne päättäjien suuntaan. Mitä Nune on saanut aikaan tähän asti? Tällä kaudella ja tänä vuonna niin meidän suurin saavutus taitaa olla tuo nuorille tullut mopoverestas. Jos voisit muuttaa yhden asian Torniossa, niin mikä se olisi? No, tuolla Sydekylillä ja maaseudulla, niin siellä on aika huono tuo tien laatu. Niin asfaltilaatua voisi parantaa, sitä voisi korjata ja tien viereen voisi hankkia lisää katulampuja, varsinkin kun yöllä raktorit ajaa. Kiitoksia haastattelusta. Kiitän.